Tervepä terve. Nyt sitä aloitellaan tätä hirstalon tekemistä. Ei kylläkään vielä hirsiä ruveta tekemään, vaan asetetaan nuo asetteet valmiiksi. 2 mm on paksuudessa ero, mitä mulla on nämä asetteet tässä valmiina. Niin vähän joudun noita muutama millin laskemaan tuota karauraa perä alemmaksi. Sitten tässä nousu on pienempi, mitä nämä asetteet on, niin joudun myös tuolla toisella koneella sitten niitä säätämään sopivaksi. Mutta kerron tästä heti alkuun. Nyt on keskiviikko, luin lehdestä uutisen, että täällä Pohjois-Savossa on paljastuna salaa metästystä Lapinlahdella. On ammuttu luvattomia metsäeläimiä. Niin sen takia kerron tämän tässä alussa, kun minä suoritin sitä erävalvontaa tuolla. Valvontalatuja tein, niin se oli ihan tarpeellista. En minä yhyttänä sillä reissulla noita salametsästäjiä, vaan kyllä niitä täällä on. Että tarpeellista on näitä valvontalatuja hiihellä tuolla metsissä. Sehän se kaiken huippu olisi, jos te nämä salametsästäjät paljastus täältä Paskakylän puolelta vielä. Ettei tuolta Lapinlahden kunnan alueelta, vaan täältä Paskakylältä, jos ne vielä paljastuu, niin se on kyllä mainetta lisää tälle kylälle kyllä kaikessa, joka puolelta tullut palautetta, että salametästäjiäkin on. Otetaanpas tuohon hirsi käsittelyyn, niin saan tuon karauran asetteen tehtyä sopivaksi. Ja tässä minä kerron vielä tästä, mitä on tässä hirsimestarin matkan varrella sattuma. Vielä yhden jutun. Tuotapas tuohon nyt työskentelemään. Nämä niin kankeita käsitykset. 12,7 metriä ovat pitkiä. Nostetaan nämä tuohon linjalle. Minulla on tämmöiset hyvät hyvät. On kyllä pitkiä hirsiä. Siinä ottaa. Mitä ensin tuo pää tasata tuosta. Nyt ajan tuohon karauraan, niin näkee, että minkä verran sitä pitää korkeussuunnassa siirtää. Se, että 7,5 on tuo ja 8,2 vai onko se 8,1, eli siinä on 7,5 se on ja 8,1, 6 mm. 3 mm pitää laskea terreen alemmaksi. Silloin tullut hyvää. Tätä pitää laskea 3 mm alemmaksi. Otetaanpas irti tuo kurso. Aukastahan tuo mutteri tuosta. Kursun mutteri.
Pidetään se auki. Noin. Sitten nämä pois. Minä olen nyt terämiehen. Tuo on tuossa välissä. Pitää panna muisti. On niin pitkä aika, kun olen viimeksi tehnyt näitä hommia. Pitää nämä terät puhistoon. Pihko on jäänyt tuohon. Nämä pitää puhistoa minun puhtaaksi. Nämä kurson terät. Nämä. Minä kun mittoon nyt tällä tarkemmalla, niin ei tämä ole kuin 7,5 on. Ja tämä on 8. Ei joka 8. Eli 2,5 milliä pitää laskea. Tämä on tarkka homma tämä mittaus. Hyvät mitat. Tämä on oikeastaan 4 milliä ollut. 2 milliä laskettava. Äsken en löytänyt tuota mauseria, vaan nyt minä löysin tuon mauseri. Tällä se pitää mitata. Katsotaan tarkasti. 81 milliä. 76 milliä. 5 milliä siinä on sitä eroa. Tämä on se tarkka mitta. Nyt puhuisin nämä kuuluisuus. On mä nyt nuo terät pikkeytynyt. Ne pitää olla puhtaita. Nämä pitää puhuista. Pois nämä pihdit. Nyt on tämä kurso puhistettu. Vielä toinen. Sitten vaan paikalla. Minulla ei ole tässä niin kiirettä, ettäkö minä kerkis istumaan välillä. Tätä asennustyötä tehtäessä. Ei ole niin kiirettä, ettäkö minä tämmöisiä juttutukioita tässä välissä voi pitää. Niin minä mä kerron teille näistä ihmisten pahuudesta ja ahneudesta. Kuinka ahneita voi jotkut olla. Minulla on ollut, tai kaukoranta hirsitaloilla on ollut paljon asiakkaita. Minä sanoisin, että varmaan 500 mykkiä on tehnyt taloja rakennusta. Mutta ei kuitenkaan 1000 ei ole tehty. Niin se on olla 5000 välillä. Niin monenlaista asiakasta on siihen mahtunut. Mutta yksi asiakas on kyllä jäänyt erityisesti mieleen. Ja se on tältä kylältä. Tai ei varsinaisesti se asiakas ole jäänyt mieleen, vaan mitä sen jälkeen tapahtui. Meiltä tilastui mun vanhempi isäntämies Huvilan rakennuksen. Tänne Varpasjärven Paskakylälle se rakennettiin. Ja minä rakensin, tai en minä vaan, tämä Kaukoranta Hirsitalo rakenti sen mökin. Se itse tekivät ne pohjat siihen perustuun. Meillä oli se, sitten se rakennus tietyt. Työt oli määritelty tarkkaan, että mitä tehdään. Vesikatto ja sisusta, lattiat, tämmöiset. Niin, ja sitten se kuoli se asiakas. Noin 2 viikkoa ennen kuoli se asiakas, ennen kuin oli lopputarkastus. Lopputarkastus oli, meni täysin moitteetta meni. Se lopputarkastus ei mitään huomautettavaa ollut rakennustarkastajalla, kun se kävi sen tarkastamassa. Ihan oli kaikki tehty niin kuin oli suunnitelmissa.
niin tämä asiakas kuuli silloin 2 viikkoa ennen lopputarkastusta ja sitten se peri kunnalle siirtyi se maatila. Maatila oli, missä oli tämä rakennus. Iso maatila olikin. Niin meni 5 vuotta. Sitten tämä, kuka peri sen maatilan, testamentilla sai sen haltuunsa sen maatilan. Niin tämä rupesi vaatimaan meiltä 5500 rakennusvirheestä. Vanhempi naishenkilö olisi, kuka rupesi vaatimaan 5 vuoden päästä. Rakennusvirhe on tapahtuma ja multa on mennyt jo hirveästi tähän rahoon, se kirjoitti. Ja 5500 vaatimme meiltä maksettavaksi. Ja itselle se sanoi jäävän vielä enempi kuin puolet. Suurimman osan sanoi itselle sen jäävän vielä maksettavaksi. Niin en minä sitä hyväksynä, sitä vaatimusta, niin sehän olisi pitänyt perikunnan 3 kuukauden sisällä esittää se vaatimus jo ollut siinä huomautettavaa, mutta kun ei huomautettu. Tämä vanhempi naishenkilö, mikä sen testamentillä sai sen maatila haltuunsa, niin sillä ei ollut mitään omistussuhteita siinä maatila aiemmin. Se, kuka sen mökin tilas, tämä vanhempi mieshenkilö, niin hän omisti sen tilan kokonaan, yksin. Yksi omisti kokonaan sen tilan. Ja tämä naishenkilö, mikä testamentilla sai, niin se rupesi sitten vaatimaan 5 vuoden päästä. Se ei ollut mikään osallinen siihen rakennushankkeeseen, vaan oli niin ahne. Oli niin ahne rahalle, että pitäisi tällä lailla kierroutella ja vääryydellä saada vielä 5500. Ajatelkaa, minkälaisia ihmisiä täällä Paskikylällä on. Niin kuin tämäkin naishenkilö, kun ei omistanut tilaa edes rakennusaikana. Niin sitten 5 vuoden päässä tämä ajatteli, että nythän minä saan tuosta helppoa rahaa, kun panen asia-ajaja-asialle. Asia-ajaja lähetti kirjeet, että nyt kun maksat, näin pikkusummasta on kysymys. Ja muuten Pohjois-Savon käräjäoikeutta joudutta vastaamaan. En säikähtänyt. Vielä vuoden päästä tuli kirje, että nyt kun maksatte kiireellä, niin ei vie oikeuteen. Minä lähetin vastaksi, että vie vaan oikeuteen. Kun on niin pikku summa, niin sehän kannattaa viia. Niin sen perä ei ole kuulunut tästä mitään. Yksi ainut asiakas on tämmöinen, mikä on ruvena perusteetta vaatimaan rahaa rakennushankkeesta. Niin on tällä Paskakylällä se asiakas. Tai ei se asiakas, vaan se naishenkilö, mikä testamentilla sai sen tilan haltuun. Ei riittänyt, että ison maatilan sait testamentillä, niin vielä olisi pitänyt 5500 hänelle löytyä. On tämä kyllä niin ahneutta ja tämä naishenkilö rupesi vaatimaan syyn, ilmoitti, vesieristystä ei ole laitettu. Se puuttuu. Meidän töihin ei edes kuuluna se vesieristys, eikä laatoitus. Niin siitä huolimatta tämä rupesi vaatimaan, että nyt maksettava on, kun vesieristystä ei ole. Tämmöinen asiakas löytyy tältä Paskakylältä. Ei ole muualta löytynyt. Siitä voitte arvata, että täällä on tämmöisiä asukkaita olemassa, millä on kovin raha ahneita ovat. Keinolla millä tahansa pitäisi onnistua sitä mammonaa haalimaan. Minäpä jatkan noita terän asennustyötä tästä
Niin tämmöisen jutun kerron tähän välipaloiksi. Pannapas tähän tämmöiset kaksi tämmöistä, niin eiköhän silloin tule sopivaksi. Sitten vielä toinen. Tämäkö se on? Tämä vielä tarkistuu. Kyllä se tämä on. Minun pitää vielä tämä terät erottua. Nämä on tylsät. Mulla ei ole kyllä nyt tähän oikeaa terotusloneetta, vaan minä nyt kuitenkin terotan nämä. Nämä pitää sitten viedä tuonne terähuoltoon. Yhden kerran näitä voi terottaa tämmöisellä systeemillä, mitä minä nyt terotan. Mutta ei pidä pitää tapoina tämmöistä. Näitä ei ole vielä yhtä kertaa terotettu, niin ne on vielä tasallaan suhteessa toisiin. Mä voin näitä pikkusen kirkastua nyt. Ne hyvin äkkiä menee tämmöisellä terotustavalla nämä epäkeskus. Ne ei ole samassa linjassa ennen. Yksi terä vaan syöpi. Nyt sitten tämä itse kulus. Noin, ja sitten vielä tuu toinen. Siinähän välissä oli, pannapas tuohon väliin vielä nuo tasarikat. Nämähän oli kaksi, kuvaan vielä otin. Ja sitten tämä kulso. Noin. Sitten vaan ruuvit päälle. Tuolla lailla. Minä osaan nämä hommat tehdä. Minä olen terähuollon hoitana näissä koneissa. Sorvissa olikin useasti joutui vaihtamaan terät, kun oli tukkia. Tukista tehtiin, niin oli hiekkaa niissä. Ja nyt minä naputtelen tämän täällä. Sitten pitää vielä koetella, että sattuuko tämä oikeaan korkeuteen. Koeaju pitää tehdä. Katsotaanhan vielä mauserilla. Näkyy olevan yksi sadasosa milli ero. Ei ole paljon. Ei se nyt ihan niin tarvii olla, että sadasosa tarkkuus. Yksi sadasosa milli on. Tässä virsihommissa pitää puhtaat hanskat aina. Näillä ei ajattele passoa rasvakäsillä, rasvahanskoilla näitä käsitellä. Aina on oltava puhtaat valakkeet hanskat. Tai minkä väriset tahaa, vaan puhtaat. Nyt pitää tuon toisen koneen pannua asetukset paikalleen. Sitten on valmiina, eikö muuta ruveta vaan tekemään. Kyllä on siisti karaurat.
Vielähän tähän pitää nuo johteet rasvata. Niitä jos ei rasvassa pidä, ne kuluu nuo johteet. Niin kerropahan tähän loppuun vielä sen rakennushankkeen, mistä oli äsken puhetta. Niin ei vielä riittänä se, että tämä vanhempi naishenkilö rupesi sitä 5500 vaatimaan. Niin sitten nämä lupijohtohenkilöt rupesi väittämään valehtelemaan. Että se on ollut se talakoolainen, se minun asiakas, meidän asiakas. Tämä talakoolainen. Ja sille on se mökki tehty. Tämmöisen ruvettiin tuossa lupissa puhumaan. Ne ilmoittivat sen vuosi sitten talavella, että on tehtykin se mökki sille talakoolaiselle. Tämmöisen ruvettiin puhumaan tuossa lupissa. Hyvän tekeväisyysjärjestössä. Eikö tämä ole enemmän pahan tekeväisyysjärjestössä, kun ruvetaan tällä lailla valehtelemaan asioita. Talakolainen on ollutkin se mökin tilloja. Ne kun ne tietää tällä kyllä paremmin ne asiat muut kuin minä itse asianomainen. Tämmössä ne puhuu tuossa, nämä veljet. Veljet puhuu. Ja sitten ne sanoo, että hyö on rehellisiä. Onko tämä rehellisyyttä, jos valehella, että mökki on tehtykin talakoolaiselle? Minä tiedän, kenen kanssa on sopimukset tehty. Se on ihan turhaa ruveta muiden valehtelemaan, että se olisi sille tehty, niin kuin nämä on tehneet. Tämän mökin on nämä lupin johtohenkilöt sanoneet, että minä olen tämän tehnyt tälle kuuluisalle talkoilijalle. Näin ne kertoivat. Minäpä kerron sitten, kun seuraavan kerran teen näitä asetuksia, niin miten tämä minun hirsitalotehtailu on saanut alkunsa. Se varmaan kiinnostaa monia tietää. Jokuhan se jo ehotti, että kerropas itsestäsi jotain. Niin nytpä minä rupean kertomaan ensi kerralla, miten se ampujamanin hirsitalotehtailu on saanut alkunsa. Palataan asioille. Kiitoksia katselusta. Hei.